Tämä on pohjoisen talvinen maisema, juuri Homo sapiensin suuren lomavaelluksen alkaessa. Myös jouluruuhkaksi kutsuttu ryntäys tapahtuu autolla ja hyisissä olosuhteissa. Katsokaa, auto sammui kesken matkanteon. Näitä hetkiä saadaan harvoin nauhalle. Perheenjäsenet elehtivät ja huutelevat, kun kuljettaja isä tuumailee jotain konepellin alla. Perheen äiti heiluttaa hänelle kännykkää. Olemme todistamassa erästä luonnon eriskummallisinta tapahtumaa. Haukkamiesten kutsuhuutoa. Kyllä, kännykän ruudulla on numero 0100-2400. Äiti hoitaa kutsuhuudon itse. Kohta näemme, kuinka haukkamiehet eli falkit pelastavat lajitoverinsa lumiselta maantieltä. Nyt punainen falk-auto pysähtyy helpottuneen perheen lähelle. Haukkamiehet tietävät, mitä tekevät. Ja pian kohtalokas tapahtuma on pelkkä muisto vain. Ja perhe jatkaa onnellisena matkaansa. Falk. Hinaus- ja tiepalvelut. Haukkana paikalla.